Mä tykkään provoa ihmisiä, vaikka mulla ei mitään syytä siihen. Mä oon Kumipoika 95. Se on yksi mun monista nimimerkeistä. Jotkut teistä saattaa myöskin tunnistaa Mukkala Kakkalan. Ja vauvat on 321. Nyt tän tammikuun aikana on tullut vastaan tänne trollit on tammikuun juttu ja tää alkaa viemään multa jo kaiken voiman. Mä en tiedä mitä mä enää tekisin.